Mitä sä sait aikaiseksi? No niin, mennään. Tää on se biisi, jossa haitari soi ja sun poskia alkaa kuumottaa. Tuuppa tänne, sauna puhdas, anna kun mä vähän piritän sua. Soitto alkaa, laulu raikaa, tuuttuu. Saisinko mä soittaa sun hanuriin? Se on heavenly, baby, sun konttori. On mun taideteos, soitan sun hanuriin. Aivan loistava. Veronika, mitä kommentteja? Mitä tässä sä edetti? Siis mitä ihmettä tapahtuu? Siis ekaksikin on mun pakko sanoa hopea toi tukkatyyli. Sun pitää rokata sitä, joka ikinen päivä sopii. Ja siis en mä meinannut tunnistaa teitä toisistanne. Kumpi oli Antti Tuiski ja kumpi oli hopea? Eli todella hyvin. Todella hyvin. Sitten Veronika. Sulla oli Michael Jacksonin Smooth Criminal. Mitä fiiliksiä herätti ennen kuin lähdit tekemään sitä? Mä oon varmaan saanut äänen nyt taas mun kämpästä. Naapurit varmaan ihan silleen, mitä täällä tapahtuu. Mutta mä oon treenannut tosi paljon nyt ton uuden applikaation, eli ton TikTokin kautta, niin kun kaikki erilaisia tanssimuoveja ja biisejä siihen, niin musta tuntuu, että mulla oli ihan ok lähtökohdat. Nyt kun mä sanoin tän, niin nyt se onkin ihan kauhean se tanssi. Ei se voi olla. Mä oon ihan hiessä, mä annan ainakin kaikki. Hyvä. Katsotaan, mitä sä sait aikaa. Kyllä. Aika kova! Mä en kestä vielä! Vanhana Michael Jackson -dikkarina, miltä tää näytti? Ei, tuohan oli parempi kuin alkuperäinen. Ihan törkeä hyvä. Se oli kova. Se oli hieno. Joo, aika hienosti kyllä riipi kasaan tollasen, niin kuin tällaisessa ajassa. Kyllä. Niin, mites Jarppi, sulla oli Sian Chandelier. Mitkä fiilikset tuli, kun sä näit tämän videon? No joo, mä kävin vakoilemassa tubesta ton videon ja niin. Meinas ruveta pökkäämään hikeä jo siinä vaiheessa, että kuinka mä tästä selviän, kun siinähän ei varsinaisesti ole niin kuin mitään selkeää rytmiä, mitä lähtee seuraamaan, mutta mä jonkinnäköisen tekeleen sain raavittua kanssa. Katsotaan, mitä sä sait aikaa. No niin, tästä se lähtee, Chandelier. I'm the one for a good time call, phone's blowing up, ring on my doorbell, I feel the love, feel the love.